sitten nyt tulee se kinkkinen. Eva Biude, jos saat päättää, tämä on hypoteettinen kysymys, okay. Jos saat päättää, kumman haluavat jäävän Suomeen? Siis nyt toisen näistä on mentävä. Rasismi vai ruotsin kieli? No kyllä rasismi tietenkin on kaikkein pahin, joten sen haluan, että sen te täytyy mennä. Ja nyt hylkäät siis RKP:n rakkaat siis ystävät. Mä luulin, että kumman mun piti heittää maasta ulos. Ei vaan rasismi. Siis kumpi jää Suomeen? Ruotsin kieli vai rasismi? Niin kun sä kysyt vielä ihan samaa. Ruotsin kieli jää Suomeen. Tuottaja, jätkä on mokannut. Niin, jos me heittään ulos rasismi. Mutta joo, onneksi nämä eivät ole periaatteessa nämähän on vastakohtia, koska rasismit ei pidä koskaan mistään, joka on vähän erilainen, että Ruotsissa se ei olisi ongelma. Mutta okei, sä oot ihan oikeassa. Niin. Tämä oli aivan päin persettä. Tämä meni ihan väärin. Mutta nyt mä kysyn sulta uudestaan. Mulla on vielä hieman ajatuskykyä jäljellä. Joo, se on hienoa. Vaikka mulla käydäänkin ennäköjään viimeisellä viikolla. Eli, jos pitäisi valita. Mitä mä puolustan. Niin, kumpi on sulle tärkeämpi? Rasismi? Jos saisit päättää, että rasismi lähtee ja lähtee myös samalla ruotsin kieli, niin poistaisitko sillä rasismi? Sä oot ihan samassa. Niin, että se jotenkin aina liittyisi yhteen, mutta tämä on hypoteettinen kysymys, kuten siis sanottu. Sanotaan, että ei mikään puolusta rasismia. Onko ruotsin kielen asema Suomessa tärkeämpi sulle kuin se, että oltaisiin ilman rasismia? Mun mielestä ei mikään voi olla tärkeämpää kuin, että poistetaan rasismia, se, että ajatellaan ihmiset, että ne ei ole yhdenvertaisia. Että kyllä se on se tärkein poistamisen aihe. Ja sitten kun se on poistettu, niin itse asiassa tulee se tilanne, että voi olla erilaisia ihmisiä eri kielten kanssa. Mutta ei ruotsin kieli ole niin kuin se ainoa, mitä puolustaa. Että se sattuu olemaan niin kuin minun osa, toinen mun äidinkielistä. Ja suomi on toinen, mutta puolustan tietenkin suomea ihan yhtä paljon. Tämä on niin kuin siinä mielessä absurdia, että poistetaanko kaikki miehet maasta vai poistetaanko joo, naiset. Joo, mutta tämä on nimenomaan hypoteettinen näin kysymys. Ei, mut lähinnä enkä mä halua poistaa kumpaakaan, vaikka mä olen nainen. Et halua poistaa edes rasismia. Enkä miehiä. Kyllä rasismia. Mä yritin niin kuin okay verrannollista. Mulla on tähän ruotsin kielen liittyen yksi kysymys tuli äkkiä mieleen. Mä oon jonkun verran seurannut keskustelua, jonka aloitti niin yllättävää kuin se onkin. Ympäristöministeri Ville Niinistön ruotsalainen puoliso Maria Wetterstrand, joka hämmästeli sitä, että Suomessa ei ole kaksikielisiä kouluja, siis kaksikielisyydellä tarkoitetaan suomen ja ruotsinkielisiä kouluja. Mikä on Eva Biaudén näkemys? Pitäisikö näitä olla? Musta ei ole kummasta, koska Maria Wetterstrand ei ilmeisesti tiedä, että Suomessa on 5% ruotsinkielisiä, niin itse asiassa ruotsinkielisiä riittäisi hyvin vähän eri kouluihin, että jos ajatuksena, mikä mä ymmärsin, että hänen ajatuksena olisi, että useammat oppisivat myös ruotsia ja ruotsinkieliset oppisivat paremmin suomea, niin kyllä tarvitaan tai muita ratkaisuja, että 95% suomenkielisistä lapsista, niin heille ei riitä nyt omaa kotiruotsinkieltä, kotiruotsalaista, että on tärkeää, että jokainen oppii oman äidinkielensä erittäin hyvin, mutta mä toivoisin, että Suomessa voitaisiin paljon aikaisemmin lähteä oppimaan kieliä ja paljon hauskemmalla tavalla vähemmän kielioppia. Ei ole väliä, jos puhuu väärin. Et meillä on jotenkin tullut tällainen ajatus, että jollei osaa täydellisesti, niin sitten se ei kelpaa. Kyllä minusta täytyy kaikkien ymmärtää, että ruotsin kielessä tulee predikaatti ennen subjektia. Se kerta kaikkiaan muodostaa niin sellaiset lauseet. Se tappaa sen ilon siitä ja itse asiassa kun mä oon ollut tuolla ulkomailla, niin kansalliskoulussa, niin aivan ihmeellisellä tavalla ne lapset oppii ne uudet kielet ihan leikkimällä hyvin aikaisin ja ihan aivan hyvin lyhyessä ajassa, että se